Luonnossa oleminen on minulle tärkeää. Siellä voi sienestää, marjastaa, valokuvata, retkeillä koirien kanssa, katsella lintuja. Mutta vielä tärkeämpää on se, että voi viedä itsensä metsään tyyntymään, rentoutumaan, suremaan, haltioitumaan. Voi vain olla ja hengittää, antaa veren kohinan tasaantua, keskittyä puunkuoren väreihin ja tunnustella sammalen pehmeyttä. Olen ollut metsässä liikkeellä varmaan kaikissa matalissakin mielentiloissa. Olen surrut kuolevaa läheistäni, ollut ahdistunut ikävän työpäivän jälkeen, pelännyt koirieni terveyden puolesta tai ollut masentunut omien voimavarojeni vähyydestä. Olen kulkenut tömistellen ja saanut irrotettua kehostani puhdistavaa itkua. Olen kokenut puiden rauhoittavan huojunnan, kuullut korpin raakkuvan omia tarinoitaan. Asiat ovat asettuneet uusiin mittakaavoihin. Minun huoleni ovat toki itselleni iso asia, mutta tämän taideteoksen keskellä niitä ei kannata korostaa. Tässä maailmassa on eniten hyvää. Kirpeän syksyisenä iltana seison keskellä peltoa. Koitan vangita kuviin herkkää, läpikuultavaa usvaa, hämähäkin seittejä kuivuneissa korsissa. Kun olen näin läsnä hetkessä, haltioitunut usvan kosketuksesta sen hiipiessä luokseni, en voi pelätä tai olla huolissani mistään.